Sua ei ole taas vähän aikaa näkynyt tehtäillä. Mun palkka yrittää elättää mun perhettä, mun on käydä monta työtä. Tämä otetaan pois sinun palkastasi. Et sä voit tietää tuolla me eletään mun lapset. Ne täytyy melkein. Ei ole minun huoleni. Business on business. Ei tämmöstä voi tapahtua. Ei tämmöstä voi olla. Ei voikaan. Mutta hei, tehdään näin. Minulla on tässä leipä. Minä jaan sen sinun kanssasi. Yes. Ja tuossa näemme kommunismia aidoimmillaan, eli vaurauden jakamista tasa-arvoisesti kaikkien ihmisten kanssa. Mutta oikeastaan, mitä kommunismi on? Kommunismi syntyi teollisen vallankumouksen aikana, jolloin ihmisoikeuksia poljetaan täydellisesti maahan, eikä oikeastaan mitään oikeuksia työläisillä enää olekaan. Kurjuutta ja epätoivoa jatkui monia vuosia, kunnes viimein eräs mies uskalsi sanoa sen, mitä oli sanottava. Ja tämä mies oli Karl Marx. Karl Marxin teorian mukaan oli tärkeää se, että ihmisen oli päästävä siitä vuosisataisesta sorrosta pois, mitä se oli kestänyt esimerkiksi muinaisessa Rooman valtakunnassa keskiajalla, ja nykyään se kohdistui erittäin kapitalistien ja työläisten suhteessa. Vuosikymmenten kuluessa Marxin puheet saivat viimein pontta alleen, kun ihmiset alkoivat ymmärtää, että myös epätasa-arvoa vastaan voidaan taistella. Erilaiset marssit ja työläisten oikeuden lisäämisen saivat aikaan sen, että työväenvoima voimistui. Ja pian 1918 saatiin ensimmäistä kertaa maailman ensimmäinen sosialistinen valtio, Neuvostoliitto.